tämän tunnin aiheena kvanttivallankumous, eli puhutaan lyhyesti ja ytimekkäästi siitä, mitä on tapahtunut ja mitä tällä hetkellä tapahtuu kvanttimaailmassa, ja pikkasen koitan ennustaa tulevaa, eli muutaman vuoden horisontilla on näköpiirissä, mitä todennäköisesti on tulossa. Ja tähän ihan alkuun laitoin lyhyen esittelyn siitä, kuka minä olen, eli Immo Salo nimi, se tuossa kalvoissa näkyikin, ja oma historia kouluttajana on ollut pitkään ja myös yrittäjänä kohtuu pitkään ja sitten tietokirjailijana nyt kymmenisen vuotta. Ja mistä aihealueesta on pääasiassa puhunut, yrittänyt ja kirjoittanut, niin keräsin tähän ne keskeiset 4 teemaa. Eli pilvipalvelut on se, mistä kirjailijauran aloitin ja oikeastaan yritystoiminta keskittyi paljolti niihin. Sitten 2011 Big Data, tiedon vallankumous oli teemana useamman vuoden siinä. 2015 siirryin tekoälyn pariin oikeastaan suoraan jatkumona tuohon Big Dataan. Pitkälti samat teknologiat, jonkun verran tuli kyllä uutta siinä ja fokusalue painottu sinne. Ja nyt sitten 2019 voisi sanoa, että heräs suuri mielenkiinto tähän kvanttivallankumoukseen. Taustalla tosin, että tähän kvanttiteemaan on tutustunut jo pidemmän aikaa, voisi sanoa, että oma innostus alkoi 2015, mutta käytännön puolesta 2015 ei vielä ollut kvanttitietokoneita tai se, mitä niiden kehityksessä tapahtui, niin siihen ei ollut näkyvyyttä, eli kaikki oli hyvin teoreettista. Ja nyt tässä tunnin aikana käydään lyhyesti läpi lähihistoriaa ihan pikapuoleisesti. Ja mikä on nyt muuttunut viime vuosina, niin nyt vihdoin viimein kaikilla meillä, mulla ja teillä myös, on pääsy kvanttikoneisiin, kvanttiohjelmointiin. Ja nyt jo rohkenee sanoa, että vihdoin viimein se pitkäaikainen lupaus kvanttitietokoneiden läpimurrosta on realisoitumassa. Varoituksen sana, mulla on taipumus optimismiin. En tiedä, onko se mikään huono juttu, mutta pienellä varauksella suhtautuisin kuitenkin siihen, että kuinka nopeasti tänään läpikäydyt asiat arkipäivästyy. Eli yritysten arjessa ei vielä mun kokemuksen mukaan juurikaan näy edes puheen tasolla välttämättä tämä kvanttivallankumous. Tosin tämä tilanne on nyt nopeasti muuttumassa. Ja kun te olette tässä paikalla tänään, niin tuntematta teitä, mutta mä oletan, tai no sen tiedän, että teitä teema kiinnostaa, ja oletan, että ainakin osalla saattaa olla jo käytännönkin kokemusta tai hyvinkin vahvaa taustatietoa. Eli silloin tämä, mitä tässä nyt kerroin, ei ole yllätys. Ja aikaisemmista teemoista on kirjoittanut myös muutaman kirjan sekä pilvipalvelusta että Big Datasta sisältäen sitä tekoälyteemaa. Ja nyt 2021 työn alla on ehkä vähemmän yllättävästi uusi kirja, jossa nyt aiheena sitten tämä meneillään oleva vallankumous. Ja voisi sanoa, että tämän tunnin tarkoitus on nyt referoida, jos siinä onnistun, niin mahdollisimman tehokkaasti se kova ydin, mistä puhutaan, kun puhutaan kvanttivallankumouksesta. Ja tosiaan, niin kuin alussa kuulitte, niin mä toivon, että heitätte väliin kysymyksiä, jos joku asia askarruttaa, niin pyrin välittömästi siihen vastaamaan.
ikävä kyllä, että saa puheenvuoroa eli kaikki kysymykset sitten sen chatin kautta, mutta rohkeasti vaan ääneen, jos siltä tuntuu. Hyvä, mutta mennään itse asiaan, eli siinä oli se, kuka minä olen ja mistä me tänään nyt tässä puhutaan, kvanttivallankumouksesta ja käytännössä, mistä näkökulmasta tullaan teema lähestymään, niin mä oon valinnut tähän nyt kaksi näkökulmaa. Yksi on se business, eli kuinka suuresta ja nopeasta muutoksesta me arviolta nyt puhutaan ja mistä se muutos tulee, keitä se koskettaa ensimmäisenä ja keitä se koskettaa ehkä vähän myöhemmin. Ja sitten toinen näkökulma on tekninen. Ja nyt sen verran, jos joku ei siitä teknisestä puolesta ole kiinnostunut, niin ei tulla menemään nyt mihinkään kvanttimekaniikkaan, matematiikan tai fysiikan osalta, eikä myöskään käydä läpi koodiesimerkkejä. Mutta tässä kalvosetissä, joka tulee teillekin saataville, niin tähän mä oon kerännyt kyllä nyt sitten linkkejä. Eli jos joku semmoinen ennen kaikkea näistä teknisemmistä teemoista kiinnostaa ja haluatte siihen välittömästi lisäselvennystä, niin mä oon koettanut aina siihen asianomaiseen kalvoon laittaa linkin, jonka takaa sitten löytyy joko luku tai videomateriaalia. Ja ihan siellä lopussa mulla on sitten, ei ole koodiesimerkkejä, mutta pikkasen sivuan myös sitä pragmaattista puolta, eli sitä, että mitä tällä hetkellä noin, tai niin, ihan oikeasti voi tehdä, että mikä on semmoista käytännön tason tekemistä, joka on jo nyt mahdollista. Mutta tähän avaukseen mä nyt siteeraan IBM:n toimitusjohtajan tuoretta lausumaa tai visiota siitä, minkälaisesta muutoksesta puhutaan rahassa mitattuna, eli kuinka suuri markkina-arvo tällä kvanttiteknologialla tulee olemaan, noin karkeasti arvioituna. Ja voisi sanoa, että vielä ihan muutama vuosi sitten tämän tyyppiset ennusteet oli aika harvassa ja mittakaava, mistä puhuttiin, tai sanotaan, että aikahorisontti oli paljon pidempi. Ja mitä nyt muutaman vuoden aikana on tapahtunut, niin nyt nämä ennusteet on huomattavasti konkretisoitunut ja nimenomaan tämän teknologian kehittymisen myötä on alettu kertomaan konkreettisemmin siitä, mitä ihan tämän vuosikymmenen aikana voidaan realistisesti odottaa, että tulee muuttumaan. Ja parilla kalvolla nyt luotaan yleiskuvaa siihen, mihin lähitulevaisuuden markkinoiden nähdään menevän. Ja nyt kun puhutaan tulevaisuudesta, niin nämä on tietenkin tämmöisiä johonkin asiantuntijanäkemyksiin kulloinkin perustuvia ennusteita, eli ei voi suhtautua näihin lupauksina tai välttämättä toteutuvina lukuina, mutta antaa ehkä suuntaa siitä muutoksen nopeudesta. Suurin tämmöinen konkreettinen uskottava luku kvanttimarkkinoihin, 1 000 miljardia dollaria tulee McKinseyltä, ja tässä aikahorisontti on seuraava 15 vuotta. Ja tähän on taulukkoon kerännyt myös näitä muita vähän maltillisempia ja lähemmäs tulevaisuuteen sijoittuvia ennusteita. Haarukka vaihtelee riippuen siitä, minkä whitepaperin satutte lukemaan, niin puhutaan tyypillisesti kuitenkin miljardiluokan lisäarvosta vuositasolla, mutta se lähestymistulokulma on lähestulkoon poikkeuksetta se, että tämän päivän vuoden 2021 kvanttimarkkinat ovat vielä melko pienet. Eli sellaista mitattavaa kvanttiteknologioihin liittyvää kulutusta tai tuotettu lisäarvo on vielä vaikea havaita. Mutta sitten taas suunnan näkökulmasta, niin kuin tuossa vähän aikaa sitten totesin, niin nyt uskalletaan jo huomattavasti konkreettisemmin visioida lähivuosille sitä kehitystä. Ja ne pitkän aikavälin visiot on sitten villejä. Eli voisi sanoa, että tämä 1 000 miljardia, jonka valitsin tähän esimerkiksi, on ehkä
konkreettisimmasta päästä, mutta ei suinkaan villeimmästä päästä. Et vielä paljon huikeampia muutoslukuja näkee esitettävän. Ja jos jatkan vielä lyhyesti markkinakehityksestä, tässä lähtee Boston Consulting Groupin white paper, josta mukaillen oli tunnistettavissa kolme keskeistä kehitysvaihetta, joista tällä hetkellä eletään sitä vasemmanpuolimmaista kuluvan 3-5 vuoden aikana tapahtuvaa kehitystä, jolloin tämä arvioitu vuosivaikutus globaalisti jää vielä melko pieneksi. Ja ihan noin yleissivistyksellisesti, jos kuulette käytettävän tämmöistä käsitettä kuin NISQ, NISC, kun puhutaan tästä kvanttiteknologioiden kehityksestä, niin se viittaa tähän nykyhetkeen. Noisy Intermediate Scale Quantum on se sanahirviö, josta tämä lyhenne tulee. Ja mihin se arkisemmin viittaa, niin se viittaa siihen, että nämä kvanttikoneet, joita tällä hetkellä kehitetään, niiden ongelma on, jos lyhyesti sitä kärjestää, niin tämmöinen koherenssin puute kautta virheiden suuri määrä. Eli kvanttitietokoneiden ensivaiheen toteutukset kykenevät jo tuottamaan hyödyllisiä tuloksia, mutta se virheiden hallinta, tämän metelin, noisen minimointi on iso haaste. Ja sitten tässä nähdään nyt lähitulevaisuusennusteita, eli mihin ollaan menossa tämän vuosikymmenen aikana, niin uskomus on, että nämä suurimmat hidasteet saadaan joko kokonaan poistetuiksi tai ainakin merkittävästi niitä ratkaistuksi, jolloin kvanttiteknologia itsessään saa sitten laajempaa jalansijaa yrityksissä ja taloudessa. En vielä ehkä ihan loppukalvoissa nyt sitten ennustan hivenen sitä, että mitä kautta itse kukin meistä tulee todennäköisesti kvanttiteknologioihin ensimmäisen kerran törmäämään. Ja nyt kun viittaa kvanttiteknologioihin tässä, niin tarkoitan pääasiassa nimenomaan kvanttilaskentaa ja kvanttitietokoneita. Eli toki kvanttimekaniikkaan nojaavia teknologioita on ollut käytössä jo pitkään, mutta nyt puhun kvanttitietokoneiden tarjoamista hyödyistä. Niin nyt on nähtävillä, kuinka se hiipii organisaatioiden käyttöön ja mikä on se todennäköinen käyttötapa, mutta ehkä säästän yllätyksen sinne loppuun. Ja jos vielä tästä taulukosta katsotaan, sanon tuosta viimeisestä sarakkeesta, jälleen mennään todella pitkälle tulevaisuuteen, mutta ne arvioidut vuosivaikutukset tästä teknologian murroksesta on huikeita. Kehityksen nopeuden vaikeasta arvioinnista mä poimin esimerkiksi tämmöisen kohtuutuoreen uutisen Googlelta, Google AlphaFold, ehkä luittekin, oli tämän Googlen tekoälykehityksen viimeisimpiä aikaansaannoksia. Ja tässä ratkaisussa itsessään kvanttikoneilla tai kvanttiteknologioilla ei ollut vielä mitään painoarvoa tai merkitystä, eli tämä oli ehkä tämmöinen tekoälypään kehityksen huipennus. Mutta miksi poimin sen tähän esimerkiksi ennustamisen vaikeudesta, niin on nyt tosiaan useamman vuoden tieturillakin pitänyt näitä tekoälykoulutuksia ja tekoälyohjelmointikursseja. Ja nämä Googlen Alpha-perheen tuotedemonstraatiot AlphaGo ja AlphaZero on ollut paljon esillä mediassa, mutta ne on pääasiassa toimineet tämmöisten pelien maailmassa, eli Google AlphaGo voitti Go-pelin ja Google AlphaZero voitti Goon ja Shakin ihmiset ja shakkikoneet siinä pelissä ja niin edelleen, mutta tämä AlphaFold oli nyt askel siihen suuntaan, että tehdään jotain oikeasti hyödyllistä, tai toki niin kuin pelitkin on hyödyllisiä
monessa mielessä, mutta että niin kuin tämmöistä ihmiskunnan kehitystä hyödyttävää ja mitä tämä AlphaFold teki, niin tämä mallins, tämä auttaa mallintamaan proteiineja. Ja minkä takia poimin tämän tähän, niin tässä oli aika hyvä esimerkki siitä ennakoimattomuudesta, eli jos katsotte sitä oikeassa laidassa olevaa kuvaa, jossa 2 vuoden välein nähdään, mihin pistelukuihin ollaan päästy tämmöisessä mittaroinnissa näiden proteiinirakenteiden mallintamisen tarkkuudessa, ja sitten kuinka yhtäkkiä 2018 AlphaFold nykäs jonkun asteeseen ennätykseen, lähestulkoon tuonne 60 pisteeseen, kunnes sitten tämä, mikä pääsi lehtiinkin, tämä 2020 kakkosversio, pääsi 90 pisteen tarkkuuteen. Ja tosiaan tämmöinen 4 vuoden perspektiivi oli nyt tämän aihealueen asiantuntija, en todellakaan ole, eli tästä proteiinimallinnuksesta en tiedä enempää kuin mitä lehdistä olen lukenut, mutta moni asiantuntija kommentoi tätä tuossa 2020 lopussa, että tämä oli yllättävä läpimurto ja tapahtui yllättävän nopeasti. Ja siinä mielessä itse ainakin näen tässä kvanttiteknologiakehityksessä jonkinlaista analogiaa tähän tekoälykehitykseen siinä mielessä, että pitkään on visioitu asiasta ja nyt nämä ensivaiheen toteutukset on aika tämmöisiä kaukana siitä bisnesarjasta, eli enemmänkin teknisiä demonstraatioita kuin semmoista todellista lisäarvoa tuottavia ratkaisuja. Mutta uskoisin, että nyt ihan muutamien vuosien sisällä tullaan näkemään kehityskulku, jossa nämä ratkaisut liikkuu täältä demonstraatiosektorilta tämmöiseen oikeasti bisnestä ja ihmisiä hyödyttävään osa-alueeseen, ja siihen perustuu myös tämä niin kuin innostus, jonka nyt sitten itse koin, kun alkoi näyttää siltä, että tästä kvanttivallankumouksesta viimeinkin tulee totta. Mutta ennen kuin katsotaan konkreettisia esimerkkejä, mitä me nyt sitten kvanttivallankumouksella tänä päivänä tarkoitetaan, niin mä ihan lyhyesti taustotan. Nyt niin kuin sanoin, kun en tiedä teidän tai en tunne teidän taustoja, niin ihan lyhyesti taustata, mistä puhutaan, kun puhutaan kvanttiteknologioista ja ennen kaikkea kvanttitietokoneista. Ja millä tavalla ne nyt sitten on luomassa uutta lisäarvoa tai uusia mahdollisuuksia tavoilla, joka on tähän mennessä ollut vaikeaa tai sitten jopa mahdotonta. Ja käsitteenä kvanttitietokoneet tai kvanttilaskenta ei ole uusia. Nyt en sisällyttänyt tähän mitään tällaista etymologista historiaa, että mistä nämä käsitteet on alun perin lähtöisin, tai en myöskään ainuttakaan kalvoa nyt ottanut kvanttimekaniikasta sinällään, eli tästä 1900-luvun alusta ihan sieltä alkupuolelta lähtien tehdystä kehitystyöstä, jotta kaikki tämä on ylipäänsäkään mahdollista, vaan nyt ihan puhtaasti keskityn tähän sovelluspuoleen, että mitä tällä yli 100 vuotta jatkuneella teoreettisella työllä on teknologian mielessä mahdollistettu. Ja keskeisiä käsitteitä toki niin kuin kvanttiilmiöiden ymmärtämiseksi yleisemminkin, mutta varsinkin tämän kvanttiteknologian ymmärtämiseksi on nämä superposition ja entanglement. Näille on suomennoksia itse asiassa tuolle superpositionille. En tiedä, onko muuta kuin superpositio, mutta entanglementtia kutsutaan lomittumiseksi suomeksi. Mutta yhtä kaikki nämä on tämmöisiä keskeisiä käsitteitä, ja näiden jonkun tasoinen ymmärtäminen on oikeastaan niin kuin välttämättömyys, sit jos lähdetään sinne kvanttiohjelmoinnin puolelle. Ja näiden ymmärtäminen on myös hyödyllistä, vaikkei ohjelmointipuolelle kurkattaisikaan ihan pelkästään sen takia, että ymmärtää, miten kvanttikoneiden toimintaperiaate eroaa perinteisten tietokoneiden toimintaperiaatteesta. Eli olin poiminut nyt sitten ihan lyhyen esittelyyn nämä 2 keskeistä käsitettä, superpositio ja
lomittuminen. Ensimmäisenä tämä superpositio, mitä se tarkoittaa, ja tämä on keskeinen ymmärrettävä, kun kohta kurkataan sitä kvanttitietokoneen toimintaperiaatetta, niin superpositiolla viitataan tämmöiseen fysiikan ilmiöön, mikä on siis havaittu ja tunnettu käsittääkseni, nyt en vuosiluku ihan muista ulkoa, mutta yli 100 vuotta, että riittävän pienellä tasolla, eli yksittäisen elektronin tai fotonin, tai on itse asiassa jo yli molekyylitason havaintojakin onnistuttu tuottamaan, mutta jo palatakseni lyhyen määritelmään, niin yksittäisen vaikkapa elektronin tasolla vallitsee tämmöinen epävarmuusperiaate, eli me ei täsmälleen ottaen tiedetä, missä tilassa vaikkapa se yksittäinen elektroni kullakin hetkellä on. Ja tämä epävarmuusperiaate sinällään ei pelkästään viittaa tähän tietämättömyyteen, vaan sen taustalla on tämmöinen havaittu ilmiö, että niitä tiloja on yhtäaikaisesti useita. Eli superpositiolla tarkoitetaan sitä, että yksittäinen vaikkapa elektroni voi olla samanaikaisesti useassa tilassa yhtä aikaa. Ja nyt niin kuin sanottu, koska en teitä tunne, niin joillekin teistä tämä saattaa olla hyvinkin tuttu juttu, ja ehkä jopa olette opiskelleet fysiikkaa sillä tasolla, että tunnette nämä yhtälötkin, mutta noin arkisemmin, jos tämä ei ole tuttu periaate, niin tämä on monesti semmoinen hämmentävä konsepti ymmärtää, että miten joku asia voi olla yhtä aikaa monta eri asiaa. Mutta kvanttimekaniikassa tai kvanttitietokoneessa, johon kohta tässä mennään, niin tämä on taustaolettamus, joka on havaittu todeksi ja johon nojaa näiden koneiden toimintaperiaate. Ja sitten toinen vähintäänkin yhtä hämmentävä havainto ja periaate on tämä lomittuminen, entanglement. Ja mihin tämä viittaa, entanglement, niin se viittaa siihen, että kaksi osasysteemiä, nyt jos otan saman esimerkin, vaikkapa ne kaksi elektronia, voi olla vuorovaikutuksessa toisiinsa niin, että se vuorovaikutus säilyy, vaikka niillä ei ole enää välitöntä yhteyttä toisiinsa. Että ei ole olemassa mitään havaittavaa tapaa, jolla ne vaihtaisi informaatiota. Ja mä oon miettinyt, mikä olisi, tai tätä on nyt tietenkin koitettu viimeisen 100 vuoden aikana selittää monellakin tavalla semmoista syvällisempää selitystä tälle yksiselitteistä ei edes tietääkseni ole, mutta mikä olisi niinku semmoinen arkinen tapa ymmärtää tämä konsepti, niin jos mä otan tähän nyt vaikka esimerkkinä kolikon, niin käytännössä kolikon heitossa kolikko on joko laskeuduttua maahan, se on joko kruuna tai klaava. Mutta silloin kun te heitätte kolikkoa ja se pyörii siellä ilmassa, niin se on yhtä aikaa, siis mekaanisesti ei toki ole, mutta noin niin kuin konseptuaalisesti voidaan ajatella, se on yhtä aikaa niitä molempia. Se on kruuna ja klaava siinä tapauksessa 50 pinnan todennäköisyydellä kumpaakin. Ja vasta kun se laskeutuu maahan ja te havainnoitte sitä, niin te näette kumpi tulos tuli. Ja sitten taas vastaavasti kolikkoesimerkkiä käyttäen tämän lomittumisen voisi ajatella näin, että jos te otatte kaksi kolikkoa, toinen niistä on kruuna ja toinen klaava, ja otatte kaksi metallipurkkia ja laitatte ne kolikot näihin metallipurkkeihin, annatte teidän ystävänne valita toisen näistä metallipurkeista, ja sitten kun hän menee kotiin, kun hän kurkkaa sinne oman metallipurkkiin ja näkee, että siellä on vaikkapa kruuna, niin hän tietää, että siellä teidän kolikko tai metallipurkissa oleva kolikko on tietenkin klaava. Mutta mikä tästä entanglementista tekee, lomittumisesta tekee mystisen, on se, että näiden kruunan ja klaavan arvot, eli ei käytännössä ole kumpaakaan, tai ne on molempia, sekä kruuna että klaava, niin kauan kunnes se havainto tehdään, eli tätä vertauskuvaa käyttäen se purkki avataan, jolloin tämä superpositio romahtaa siihen tilaan,
että toinen näistä kolikoista on kruuna, ja silloin välittömästi se toinen kolikko on sitten se klaava. En tiedä, auttoiko tämä ymmärtämään näitä käsitteitä juurikaan, tai toivon, että auttoi, mutta nämä on tällaisia keskeisiä konsepteja, joihin kvanttitietokoneiden toimintaperiaate nojaa. Ja sitten jos päädytte kvanttiohjelmoinnin piiriin, niin näiden käsitteiden sisäistäminen on tällä hetkellä se on välttämätöntä. Eli nämä frameworkit tai siis työkalutyöiden avulla sitä ohjelmointia tehdään, niin nimenomaan käyttää näitä periaatteita, kun niitä algoritmeja rakennetaan. Sitten superpositiosta ja lomittumisesta eteenpäin muihin keskeisiin elementteihin, kun kurkataan sinne kvanttikoneen sisään. Ja nyt en heittäydy tässä yhtään teknisemmäksi, vaan pitäydyn näissä yleisissä periaatteissa ja jaan nämä kolmeen osaan. Eli ensimmäinen osa, tila, jossa kvanttikone on, eli jossa kyetään luomaan superpositioita näille hiukkasille, niin tällä hetkellä tämä on se teknisesti ehkä vaativin elementti kvanttitietokoneiden rakentamisessa. Olette varmasti lukeneet näistä lähellä absoluuttista nollapistettä toimivista kvanttikoneista ja siitä, kuinka superpositio vaatii vaikkapa magneettikenttää näiden superpositiota ylläpitävien hiukkasten ympärille, jotta vältytään interferenssiltä ja tämän superposition romahtamiselta. Tämän päivän kalvosetissa mulla ei näistä ole yhtään enempää. Eli tämä on oikeastaan näistä myös semmoinen, voisi sanoa, niin kuin vaativin osa-alue ja sitten myös semmoinen eksklusiivisin, itse kokisin, että omassa toiminnassa mun tulokulma kvanttikoneisiin on puhtaasti ohjelmoinnin näkökulmasta. Eli en ole tekemisissä kvanttikoneiden fyysisen rakentamisen kanssa. Mulla on siitä, että no itse asiassa on yksi, Suomessahan nyt rakennetaan yhtä, niin siitä mulla on tosi lyhyt esitys, mutta mennään eteenpäin. Kommunikaatio, toinen keskeinen elementti, millä tavalla saadaan siirrettyä informaatiota tai dataa näille kubiteille, kubiteista, eli näistä kvantumbiteistä, tuossa seuraavassa kalvossa hivenen lisää. Ja sitten kolmas, tämä on ehkä se omasta näkökulmasta kiinnostavin, eli hallinta, millä tavalla saadaan yleensä klassista tietokonetta käyttäen käyttöön sen kvanttitietokoneen valtava kapasiteetti, ja kuinka taas saadaan ulos ja tallennettua se tulos, jota sen kvanttitietokoneen laskennan avulla on saatu tuotetuksi. Lyhyesti noista biteistä ja kubiteista, mitä tuossa edellisessä sivusin. Ensin joka liittyy näihin perinteisiin tietokoneisiin. Ja tämä on oikeastaan tämmöinen mielestäni aika helppo ymmärtää, ja ainakin aikoinaan itsellä oli tämmöinen silmiä avaava, että mihin perustuu noin karkeasti ottaen se valtava laskentapotentiaali, joka kvanttikoneisiin liittyy. Niin perinteisen tietokoneen bitti, transistori, sen tuotteena saa arvon joko 0 tai 1. Se on jompikumpi piste. Kvanttikoneessa kubitti, joka on siis esimerkiksi superpositiossa oleva vaikkapa nyt elektroni tai fotoni, saa arvot 0 ja 1 ja kaiken sen väliltä todennäköisyysjakauman mukaan. Ja mitä se käytännössä tarkoittaa datamäärien näkökulmasta, niin bittien ilmaisukyky on hyvin rajallinen verrattuna siihen mitä näillä kvanttikoneilla voidaan ilmaista. Eli käytännössä, kun jokainen bitti saa vain sen yhden arvon, 0 tai 1, niin bittejä tarvitaan aika paljon asian ilmaisemiseen, johon riittää hyvin pieni määrä kubitteja, näitä kvanttibittejä, koska kubiteilla taas se yhtälö yksinkertaistettuna tarvittavan kubittimäärän, tai kuinka suuri kubittimäärä tarvitaan tietyn datamäärän ilmaisemiseen, löytyy yhtälöstä 2 potenssiin n, jossa tämä n on niiden kubittien määrä. Ja tästä nyt päästään tilanteeseen, jossa
kubittien avulla voidaan hyvinkin pienellä kubittimäärällä ilmaista valtavan suuri informaatiomäärä. Nyt tämän tyyppisiä laskelmia en tähän laittanut, mutta jos mä heitän kaksi tämmöistä aika usein näissä kvanttikirjoissa esiintyvää lukua, niin 50 kubittia, sitä pidetään rajana, tämmöisenä maagisena rajana, jolloin siirrytään alueelle, joka alkaa olemaan tämän hetken perinteiselle tietotekniikalle haastavaa. Ja 300 kubittia kykenee teoriassa ilmaisemaan tai pitämään sisällään datamäärän, joka vastaa karkeasti, hyvin hyvin karkeasti, koko tunnetun universumin molekyylimäärää, jota ei tietenkään kukaan tiedä, mutta nämä on tällaisia lentäviä lukuja. Mutta lähinnä se nopea eksponentiaalinen kasvu, joka perustuu tähän 2 potenssiin n:ään, ehkä avaa silmiä sille, että kun puhutaan kubittimääristä, niin kasvu 10 kubitista 1000 tai 1000 miljoonaan tarkoittaa valtavaa harppausta siinä, mikä on se teoreettinen maksimi, kuinka paljon dataa tämmöinen kvanttikone kykenee käsittelemään. Sitten loogisia portaita muutakin kuin kubitteja toki sisältää kvanttikone. Toinen tämmöinen keskeinen käsite on quantum gate, kvanttiportti. Tähän otin ensin esimerkin perinteisen tietokoneen gateista, portista. AND gate vastaanottaa bittejä. Jos yksikin biteistä on yksi, niin ulostulo on yksi. Jos kaikki bitit on yksi, niin ulostulo on yksi. Jos yksikin biteistä on jotain muuta kuin yksi, eli nolla, niin ulostulo on nolla. Ja sitten taas kvanttitietokoneessa näitä portteja on monenlaisia, mutta otin tähän nyt yhden yksinkertaisen esimerkin, tämmöisen Hadamard-gatein, joka normalisoi sen, vastaanottaa superpositiossa olevan kubitin, ja ulostulo on myöskin superpositiossa oleva kubitti, jolla nollan ja ykkösen todennäköisyys on sama, 50%. Ja miten sitten taas käyttäjän näkökulmasta, kuinka kvanttikoneen tuloksia mitataan tai hyödynnetään, niin jotta se kvanttikoneen tulos olisi käytettävissä, tallennettavissa ja hyödynnettävissä, niin sen täytyy tulla pois siitä superpositiosta. Eli kun suoritetaan mittaus, niin ne kubitit superpositiossa NS romahtaa arvoihin 0 tai 1, eli perinteisten bittien kaltaisiin arvoihin, ja tämä on sen kvanttilaskennan tulos. Ja nyt arkikielellä yritän selittää, mikä on tässä mittauspisteessä se haaste tällä hetkellä, mihin viittasin tuolla aikaisemmin, kun käytin käsitettä interferenssiä, puhuin virheestä. Niin kvanttikoneen laskenta perustuu todennäköisyyksiin, ja kvanttikoneiden ongelma tällä hetkellä ja myös varmasti lähitulevaisuudessa on se, että ne vastaukset, joita vaikkapa simulaatioihin saadaan, on tosia tai oikeita vain tietyllä todennäköisyydellä. Ja sitten käytännössä se tarkoittaa sitä, että esimerkiksi samaa simulaatiomallia täytyy ajaa useampi kerta, jonka jälkeen vasta saadaan riittävä varmuusaste siihen, että se laskennan tulos on oikein. Ja miten tämä eroaa perinteiseen tietokoneeseen, jossa bitit on definitiivisesti 0 tai 1 ilman mitään todennäköisyysjakaumaa, niin siellä se poislukien virheet ja ohjelmointi, loogiset ajatteluvirheet ja niin edelleen, mutta se on periaatteessa determinististä, eli samalla inputilla saadaan aina sama output, jos laitteisto toimii oikein. Ja tässä on sitten taas noin niin kuin ohjelmointinäkökulmasta iso ajatushaaste, kuinka hypätä tästä deterministisestä ajattelusta todennäköisyysajatteluun. Tätä en avaa enempää, tämä on nyt yksi niistä linkkivinkkeistä. Jos jollain sytty himo tutustua tämmöisen simulaation kautta näihin portteihin ja input-output-malleihin, niin tästä linkistä löytyy tämmöinen online simulaatio kvanttikoneesta, ei siis kvanttikone, vaan simulaatio kvanttikoneesta. Muistaakseni 22 kubittiin saakka venyvä simulaatio, jolla voi hyvin helposti testata ilman mitään sitoutumisia tai investointeja sitä konseptia ja käydä läpi noita porttityyppejä ja niin edelleen. Miten sitten kubittimäärät tällä hetkellä? Tähän taulukoin tämän hetken tilanteen noin suurin piirtein ja nähtävissä oleva lähitulevaisuuden.
Siellä vilahtaa kolmannella rivillä tämä suomalainen IQM, joka on omien sanojensa mukaan rakentamassa nyt vuoteen 2024 mennessä 50 kubittisen koneen. Ja niin kuin nähdään noista verrokeista, niin se on aika lähellä sitä huippupäätä maailman tietokoneista, kvanttikoneista tällä hetkellä. Mutta sitten esimerkiksi IBM:n roadmapilla on vuonna 2023 jo 1000 kubitin kone, jossa nousua tuohon nykyiseen 65 on jo sitten lähestulkoon 16-kertaisuus. Ja tämmöinen muutama vuosi 16-kertaisuus kuvaa sitä trendiä, joka on nyt havaittavissa. Eli tämä kapasiteetti on nyt hyvin pientä ja voisi sanoa, että no, onko tämä nyt vähän raflaava sana alkeellista, mutta ei tarvitse kovin montaa vuotta mennä eteenpäin, niin havaitaankin, että ne lennokkaimmat visiot alkaa olla toteutettavissa. Ja siihen liittyen on tämmöinen mittarointikäsite tai mittari, koitettu saada yhdenmukainen mittari tämän kvanttitietokonekehityksen kapasiteettikasvun havainnollistamiseen, ja sen nimi on tämmöinen kuin quantum volume, eli kvanttivolyymi, jossa painokertoimena tai yhtenä osa-alueena on tämä mainittu kubittien määrä, mutta jossa otetaan huomioon myös sitten virheiden määrä ja sitten tämä entanglement, näiden kubittien välisten yhteyksien rakentaminen. En nyt tässä tämän syvällisemmin uppoudu tähän, mutta ei tuijoteta vain sitä transistorien kvanttivastinetta kubittia, vaan tarkastellaan myös sitä kokonaisarkkitehtuuria. Ja suunta on hyvin selvä, eli puhutaan eksponentiaalisesta kasvusta, että jos tämä on logaritminen asteikko, niin jos olette nähneet vaikka tuon Mooren lakeja kuvaavan käsitteen 60-luvulta, niin tässä on niin kuin hyvin samankaltainen ennuste tällä hetkellä, mikä tarkoittaa sitä, että se muutos tulee olemaan rajumpi kuin nyt ehkä uskalletaan edes visioida. Sitten mistä toi oma innostus, kun sanoin, että 2019 tähän heittäydyin enemmän, mistä se mulla lähti liikkeelle, tai miksen 2015, niin kuin sanoin, näitä seurasin aktiivisesti ja paljon aiheesta luin, mutta en sillä tavalla ehkä itsekään uskonut, että tämä olisi nyt vielä käsillä olevaa teknologiaa, niin 2019 saavutettiin tämmöinen kvanttiylivalta, eli quantum supremacy, tilanne, jossa ensimmäistä kertaa ikinä kvanttikone teki jotain sellaista, mihin perinteinen tietokone ei kyennyt. Ja tämän kvanttiylivallan saavutti ensimmäisen kerran Google keväällä 2019. Toki se julkistus tuli vasta sitten lokakuussa 2019. Ja tässä kokeessa tai demonstraatiossa tämä heidän 54-kubittinen Sycamore niminen kvanttikone onnistui suoriutumaan laskentatehtävästä. Siinä noin arkikielellä tarkasteltiin satunnaisuutta, eli haasteena oli laskennallisesti todeta, onko joku input-sarja satunnainen, aidosti satunnainen vai ei. Ja tältä Sycamorelta meni tämän laskennan suorittamiseen noin 200 sekuntia, ja tässä kirjoituksessa he totesivat, että perinteiseltä tietokoneelta menisi vastaavaan noin 10 000 vuotta. No, IBM haastoi tämän toteamuksen ja esitti aika pian sen jälkeen tavan, jolla sitten supertietokoneiden klusteri kykenisi suoriutumaan huomattavasti nopeammin, muistaakseni oliko viikoissa vai mikä se aika oli, mutta huomattavasti nopeammin kuin 10 000 vuodessa ihan vastaavasta tehtävästä, jolloin tämä nyt kyseenalaisti sitten sen, että saavutettiinko se supremacy oikeasti 2019 vai ei. Mutta sitten seuraavana vuonna, viime vuonna siis, viime vuonna kiinalaiset tutkijat julkisti oman tuloksen, jossa heillä vastaavalla tavalla tämmöinen ei mitään bisneskäyttöaluetta edes tavoitteleva demonstraatio tehtiin bosoni samplingia, bosoni tämmöistä tilastollista
näytteenottoa bosonihajonnasta. Ja tämä heidän väittämänsä tästä quantum supremacista oli suurin piirtein seuraavanlainen, että perinteiselle tietokoneelle taas lähestulkoon mahdoton laskennallinen tehtävä suorittaa. No, tätä kohtaan esitetty kritiikki oli se, että tämä kone oli rakennettu puhtaasti tätä käyttöä varten, ja se ei sovellu mihinkään muuhun laskentatehtävään, jolloin voisi sanoa, että tämä ei ehkä ollut kovin hyvä demonstraatio tämmöisestä yleiskäyttöisestä kvanttitietokoneiden hyödyntämisestä. Mutta oli toinen tämmöinen paljon julkisuutta saanut väittämä quantum supremacyn saavuttamisesta. No, sitten jos hyppään tuosta Googlesta ja Kiinasta tänne Suomeen, niin mitäs täällä meillä? Suomessa on paljon aloitteita aiheeseen liittyen. Useampikin startuppi toimii tämän teeman piirissä. Ja nyt viime vuonna paljon niin näkyvyyttä sai tämmöinen uutinen, missä startuppi IQM on rakentamassa Espoon Mikronovaan tosiaan vuoteen 2024 kaavailtu valmistuvaksi tämmöinen 50 kubitin ensimmäinen vastaavaa koko luokkaa oleva suomalainen kvanttikone. Ja sitten jos palaan siitä vielä askeleen alaspäin, vielä lähemmäs konkretiaa, niin lukioissakin on jo nyt ensimmäisiä kvanttiohjelmoinnin kursseja aloitettu. Eli tässä oli aika hauska esimerkki viime keväänä. Espoolaiset lukiolaiset osallistui tämmöiseen kisaankin tällä, niin rakennettiin kvanttinoppa, eli IBM tämmöisellä Qiskit kvanttiohjelmointikirjastolla toteutettu, toimii sekä siinä kvanttikonesimulaatioissa että sitten ihan aidolla kvanttikoneella ohjelma, joka kykenee tuottamaan aidosti satunnaisia lukuja välillä 1-6, ja sitten se visualisoi ne tuommoiseen, onko tuo nyt sitten LEDi vai mikä piiri tuossa nyt on, joka niitä lukuja keskellä esittää. Mutta noin niin kuin hyvä mun mielestä esimerkki siitä, että nyt ollaan tultu sieltä tieteiskirjallisuudesta sinne lukioluokkalaisten arkeen pikkuhiljaa, mikä on tietenkin hyvä esimerkki tai hyvä tämmöinen havainnollistava näyte siitä, kuinka konkreettiseksi tämä on yhtäkkiä muuttunut ihan muutamassa vuodessa. No, hyppään tuosta. Ja sitten kolmas tämmöinen suomalainen, ehkä enemmän linkkivinkki, Facebook-ryhmä Quantum Finland, aloittiko nyt 2019 muistaakseni tämä, niin siellä käydään tämmöistä yhä kiihtyvää aktiivista keskustelua ja jaetaan linkkejä. Ja siellä on muun muassa, jos haluatte vähän vastaavan tyyppinen tilaisuus kuin tämä tässä nyt, niin ensi viikolla on toinen kvanttivebinaari. Löytyy muun muassa linkki tuosta Quantum Finlandin Facebook-ryhmästä. Se on avoin ryhmä, niin ei tarvitse edes liittyä, niin voi käydä sen linkin sieltä poimimasta. Mutta jos haluaa tähän keskusteluun osallistua, niin sitten voi tietenkin tervetuloa mukaan juttelemaan. Mutta miksi poimin näitä kotimaisia esimerkkejä, niin halusin havainnollistaa, että vaikka iso osa medianäkyvyyttä eniten saaneista esimerkkeistä on just näitä kansainvälisten jättien tekemiä toteutuksia, niin tämä ei ole enää pelkästään sitä isojen budjettien yritysten puuhastelua, vaan että tämä alkaa olemaan nyt ennen kaikkea pilvipalveluiden ansiosta kaikkien ulottuvilla. Ja mitä näillä nyt sitten tällä hetkellä tehdään, jos nyt on luodattu sitä markkinalupausta ja noita teknologioita, niin voisi sanoa, että neljänlaista sovellusaluetta on tällä hetkellä työn alla ja tunnistettu. Simulointi, optimointi, tekoäly ja sitten tämä tietoturvaa uhkaava, ehkä eniten julkisuutta saanut alkulukujen faktorointi. Ja tämä alkulukujen faktorointi viittaa nyt siihen, että kvanttitietokoneiden avulla hypoteettisesti tulevaisuudessa saatetaan kyetä julkisen salausavaimen avulla ratkaisemaan se yksityinen tai se ei-julkinen avain, jonka avulla nämä kaikki tämän hetken salausmenetelmät on uhattuina. Mutta
tämä on saanut mun mielestä ehkä kohtuuttomankin paljon julkisuutta, koska tämä on tämmöinen, tai tämä on okay, aiheellista, relevantti uhka ja niin kuin merkittävä uhka, mutta asia, millä aika harvalla meistä on mitään mahdollisuuksia tehdä jotain, mutta sitten ehkä enemmän nämä mahdollistavan pään asiat, optimoinnit, tekoäly, simuloinnit, niin täältä löytyy jo semmoisia alueita, joihin melkeinpä nyt jo voi hypätä mukaan, jos työskentelee tuotantoalalla tai rahoitusalalla, vakuutusalalla, no oikein, sijoituspuolella, materiaalin kehityksessä, lääketieteessä ja niin edelleen, niin alkaa löytymään kiihtyvään tahtiin sekä valmiita työvälineitä, mutta sitten myös esimerkkejä, mitä kvanttikoneella voi aivan ihan niin kuin oikeasti nyt jo tehdä. Ja mä poimin tuohon pari esimerkkiä kustakin näistä simulointipuolelta. Penisilliinin simulointi. Käytännössä niin kuin perinteisesti mahdotonta, eli jos halutaan tarkkaan simuloida penisilliinimolekyyliä, niin vaaditaan enemmän transistoreja kuin, jälleen kerran tämä vanha, tämä sama vertauskuva kuin universumissa on atomeja. Ja sitten taas kvanttipuolen toteutuksena optimaalisella prosessorilla, kellään ei siis ole vielä tällä hetkellä tarjota 286 kubittista konetta, eli tämä on vielä hypoteettista, mutta teoriassa riittäisi 286 kubittia, eli noin 300 kubittinen kone, niin pystyttäisiin simuloimaan jotain, mikä on tähän mennessä ollut mahdotonta. Ja nyt jos muistutan siitä IBM-lupauksesta 2023, 1000 kubittia, niin me ei olla kovin kaukana siitä, että lääketieteessä tai materiaalikehityksessä voidaan tehdä jotain, mikä on ollut tähän mennessä mahdotonta. Sitten toinen optimointiongelma esimerkki. Tästä löytyy jo itse asiassa ihan hyviä käytännön viritelmiä tai yrityksiä, eli ihan sellaista niin kuin valmista ratkaisua tälle ei tietenkään ole, mutta olette varmaan kuulleet tämän kauppamatkustajan ongelman Traveling Santa, Traveling Salesman, missä haetaan lyhintä reittiä, joka kulkee kaikkien niiden pisteiden läpi, jossa joulupukin tai kauppamatkustajan tulisi käydä. Ja kvanttikoneille tämä on nyt hyvä esimerkki optimointiongelmasta, joka riittävän suurella pistemäärällä, jos puhutaan tuhansista pisteistä, muuttuu mahdottomaksi perinteiselle tietokoneelle, mutta kvanttikoneille jälleen riippuen siitä kubittien määrästä ja arkkitehtuurin koherenssista on ratkaistavissa ja periaatteessa voidaan niin kuin ratkaista, vaikka niitä pisteitä olisi tuhansia, kymmeniä tuhansia, satoja tuhansia tai miljoonia. Ja siitä löytyy ihan hyvä linkkivinkki, toi Avanade Hollannista, niin heillä oli ihan hyvä tämmöinen julkinen kirjoitus siitä toteutusmallistakin, jos joku haluaa tuosta lukea lisää. Toi artikkeli sen sijaan käsittelee nyt vaan sitä ratkaistavuutta ylipäänsä. Sitten kolmas tekoälypuoli. Tekoälypuoli demonstraatiossa. Tämä on TensorFlowlla tehty. Tässä tekoälyn tehtävänä oli tunnistaa kuvista tai ryhmitellä kuvien perusteella ja oppi tunnistamaan kuvien perusteella esineitä. Ja verrattiin kvanttitoteutusta, oranssitossa ja sitten, anteeksi, perinteistoteutusta, oranssitosta, tuossa toi Accuracy Classical ja kvanttitoteutusta, Accuracy Quantum, toi punainen. Ja epokin, kuinka monta oppimiskierrosta sen järjestelmän täytyy suorittaa sillä opetusdatalla. Ja sitten havaittiin, että no, tässä demonstraatiossa alussa kvanttikone pärjäs huonommin, mutta sitten riittävän monen epokin jälkeen se itse asiassa pieksi sen perinteisen koneen jo nyt. Sivuhuomiona, että tämä demo, jos käytät tuolla linkin läpi katsomassa sen demon läpi, niin siellä kyllä sanotaankin se, että tässä sitä lähdedataa oli tarkoituksellisesti kyllä käsitelty niin, että se oli nimenomaan sille kvanttikoneelle optimaalista. Että tätä ei nyt tule lukea niin, että kvanttikone olisi automaattisesti ratkaisu kaikkiin tekoälyn kapasiteetti- tai oppimiskykyongelmiin, mutta se antaa hyvä vihjeen siitä, että oikein toteutettuna ja kapasiteetin kasvaessa niin tekoälykehitys todennäköisesti kiihtyy huomattavasti tämän kvanttiteknologian kehityksen myötä. Ö,
Sitten se, mitä kautta itse, niin kuin sanottu, en ole ollut rakentamassa kvanttikoneita fyysisesti kädet savessa, vaan mitä kautta itse näihin on päässyt tutustumaan, niin se on pilvipalveluiden kautta. Eli sitä mukaan, kun IBM, D-Wave, Google, Amazon on avannut palveluidensa käyttöä kautta pääsyä joko heidän omiin tai heidän yhteistyökumppaneidensa kvanttikoneisiin, niin nyt on päässyt jo muutaman vuoden ajan testailemaan enenevissä määrin niiden ratkaisujen toimivuutta. Ja sitten toinen, mitä se testailu on mahdollistanut, on se, että se ekosysteemi on paisunut. Eli käytännössä nyt alkaa löytymään yhä enemmän semmoisia valmiita rakennuspalikoita, joiden avulla voi yhdistelemällä niitä saada aikaiseksi jotain sellaista, jota ainakin omasta näkökulmasta tuntuu, että voisi olla ollut mahdoton saavuttaa vielä vaikkapa 5 vuotta sitten. Ja omasta mielestäni tämä pilvi on se tapa, jonka kautta kvanttiteknologia yritykseen ui. Eli en väitä, etteikö teillä tai millä tahansa organisaatiolla periaatteessa voisi olla omaa kvanttikonetta lähitulevaisuudessa kellarissaan, mutta pidän sitä, niin oma veikkaus on, että se on äärimmäisen epätodennäköistä. En usko, prosentuaalisesti veikkaan, että 99% ja yli kvanttitietokoneiden hyödyntämisessä tulee tapahtumaan pilvipalveluiden kautta. Et mä näen tämän itse tämmöisenä pilvinatiivina teknologian murroksena. Ja ehkä just yliopistot, jotkut, niin sanotaan, että on niin kuin poikkeuksia tietenkin tälle toteamukselle ehdottomasti, mutta veikkaan, että ne suurimmat markkinahyödyt tulee nimenomaan sitä kautta, että käytetään Microsoftin, IBMn, Amazonin, Googlen tai vastaavien toimijoiden omissa palvelinsaleissaan rakentamia ja ylläpitämiä kvanttikoneita ja käytetään niitä niin, että niille löytyy sitten valmiita kehityskirjastoja, kiihdyttimiä, ehkä valmiita datan käsittelymalleja ja niin edelleen, tapoja, joilla päästään yhä korkeimmille abstraktiotasoille. Ja mä poimin tähän nyt esimerkkejä, mistä itse ja mistä te tällä hetkellä pääsette jo tutustumaan näihin kvanttikoneisiin. Ja tämä lista ei nyt ole mikään kattava, eikä myöskään missään, tämä on aakkosjärjestyksessä, tai okay, D-Wave ei ole edes aakkosjärjestyksessä, mutta ei esitä mitään niin kuin paremmuutta. Oma kokemuspiiri rajautuu pitkälti just Amazon, Azure ja Google, että aika vähemmän on nyt IBM:n ratkaisujen kanssa ollut itse tekemisessä, ja myöskään D-Waveä suoraan en ole kokeillutkaan. Et sinällään näitä alkaa löytymään nyt yhä enemmän ja enemmän, niin on vaikeampi ja vaikeampi edes niin kuin pintapuoleisesti perehtyä kaikkiin. Mutta tässä on nyt ainakin semmoisia esimerkkejä, joita nyt jo pystyy ottamaan käyttöön. Ja mitä näillä voi nyt tehdä, niin sanotaan, että itse sanoisin, että painoarvo on nimenomaan kehityksen seuraamisessa ja ideoinnissa. Et jos nyt kvanttivallankumous teeman vastaisesti vähän latistan innostusta, niin sanotaan, että ihan just nyt helmikuu 2021, niin on vielä aika rajattu piiri aihealueita, joita voi mielekkäästi lähestyä kvanttilaskennan tai kvanttiteknologioiden kautta. Mutta se, jos tämän teknologian sivuttaa nyt tämän murroksen alkuvaiheessa, todennäköisesti johtaa siihen, että päätyy siihen perässä hiihtäjän asemaan tulevaisuudessa. Ja siinä mielessä mä näkisin minimisuosituksena nyt toimialasta ja teidän niin kuin ammattiroolista riippuen, niin jollain tasolla pyrkiä pysymään sen kehityksen perässä ymmärryksen tasolla ja sen ymmärryksen karttuessa niin lähteä ideoimaan ja vaihtamaan niitä ideoita, mihin tätä teknologiaa voi käyttää. Ja juuri nyt, koska näyttää siltä, että tämä kehitys on nopeampaa kuin edes uskallettiin ennustaa vielä muutama vuosi sitten, niin täytyisi olla haukkana valvomassa sitä, koska niitä omia ideoita tai oman toimialan ideoita voi oikeasti lähteä viemään käytäntöön. Että tämä päivä saattaa tulla nopeammin kuin aluksi olisi saattanut uskoa tai edes mihin nyt uskaltaisi uskoa.
helppo hakea analogioita sieltä internetmurroksesta, verkkokauppamurroksesta, mobiilinettimurroksesta, sosiaalisesta mediasta, pilvipalveluista, näistä menneiden vuosien megailmiöistä, joista pois jättäytyminen on tullut monelle organisaatiolle kohtuu kalliiksi. Tässä on kyseessä tämmöinen disruptoiva teknologiamurros, eli tulee todennäköisesti merkittävästi muuttamaan pitkällä aikavälillä toimialojen toimintalogiikkaa. Ja sitten toinen käytännön juttu, jos mä hyppään tuosta niinku bisnespuolesta, mitä muuta voi tehdä jo nyt, niin nyt jo voi harjoitella käytännön ohjelmointia. Eli löytyy kasvava määrä kvanttikoneille omistettuja ohjelmointikieliä ja valmiita sovelluskehitysympäristöjä kautta kirjastoja, joiden avulla pystyy kiihdyttämään sitä omaa kehitystyötä. Ja sitten vielä viimeisenä, mitä muuta voi tehdä, niin yhdessä Tieturin kanssa huhtikuussa nyt järjestetään ensimmäinen kvanttiohjelmointi tutuksi kurssi toteutus, jossa nimenomaan tarkoitus on hypätä tästä seuraavalle tasolle, eli siihen kädet savessa käytännön tekemiseen ja rakentaa oma kvanttiohjelma. Hyvin, hyvin yksinkertainen demonstraatio, mutta kuitenkin päästä saada semmoinen konkreettinen ymmärrys siitä, mitä voi tehdä. Niin toki tätä mainostan tässä myös.